Eli tästä pitäisi tulla sellainen kalastusväline, huolto, nurkka, hyvä korkea pöytä siinä, missä pystyy mahdollisesti sitomaan perhoja tai hiomaan koukkuja, virittelemään solmuja ja vapoja valmiiksi tuleviin kalareissuja varten. Siihen vielä kun täräyttää tuon myrskylyyhdyn tulille. Siinä on hyvä sitten pikkasen sitoo perho. Tähän mä oon nyt vähän mallaillut näitä lautoja pöydälle alkuun, että näkee minkälainen sit seinästä pitäisi tulla. Elikkä nostetaan se tohon vaan sitten. Se murtu tosta keskeltä, mutta ei mitään. Mä pystyn sen sitten siihen vähän niinku fiksailemaan paikoilleen. Okei, nyt rupee olemaan tausta pikkuhiljaa kiinnitystä vaille valmis. Mä laitoin tohon ympärille, tai noin saumakohtiin oikeastaan, niin laitoin vähän tuollaista tummaa maalia. Kun nuo laudat on vähän kieroja, ne ei ole nuo liitokset ihan aina yksi yhteen, niin sieltä pikkasen paistaa muuten se valkoinen maali tuolta rakosista, niin sitten ne ei sieltä paista. Nyt olisi tarkoitus sitten tää päätyseinä täältä näin. Tässä on muutamat laudanpätkät, mulla ei valmiiksi. Katsotaan vaan täältä sopivasti pätkät pois reunoista. Ja kasataan tähän päälle. Sama juttu tehdään, maalataan pienet skraidut tänne tummalla maalilla. Okei, katsotaan. Se voi olla, että se ei ole hyvä. Tai sitten se on ihan täydellinen. Se on just. Testataan vielä tuohon seinään, missä näyttää. Olisiko se siinä? Aika jees kamaa nyt. Oh. Aika passeli. Nyt tehdään sama niin kuin äsken tuolle toiselle seinälle. Eli otetaan laudat takaisin pois. Maalataan tuolta taustalta pienet mustat skraidut tonne valkoiseen seinään. Tuolta esimerkiksi paistaa valkoinen läpi. Sitten kun maali seinässä, laitetaan laudat ruuveilla kiinni. Nyt rupee olemaan seinä valmis ja mun mielestä siitä tuli aika hyvän näköinen. Tähän vaan hankkii sellaisen sopivan korkuisen penkin, missä pystyy ergonomisella korkeudella istuskelemaan ja vaikka niitä perhoja sitomaan. Mä vähän tänne demonstroon tällaista pientä hyllykkyä, minkä voisi sitten paremmin laittaa kiinni. Kiinni sellaisella tukipuilla ja sitten vähän tänne tällaista joskus aikanaan itse tehtyä kaappia, mihin voi sitten laittaa jotain perhonsidontavälineistöä jemmaan. Mutta tämän näköinen tässä nyt tuli. Katsotaan vähän lähempää vielä työn jälkeen.
Tähän saa sitten vaikka laittaa jotain tarvikkeita, kalastustarvikkeita päälle. Jatketaan sitten seuraavassa kohdassa vaikka vähän näitä perhovälineiden asetteluja tähän perhonsidonta nurkkaukseen. Nähdään taas.